Minun nimeni on siis Ulpu Elonsalo. Olen yksi näistä rokotusohjelmayksikön asiantuntijalääkäreistä. Kuinka rokotteita tulisi käsitellä kesähelteellä? Oli siis kesähelle tai ei, niin rokotteita täytyy käsitellä oikein. Ja kaikkien rokotteiden oikea kuljetus- ja säilytyslämpötila on +2–+8 astetta lämpötila. Ja rokotteiden kuljettamisessa on monta vaihetta, kun rokotteet tulevat Suomeen, niin niitä varastoidaan tukkuliikkeissä tai apteekeissa, kuljetetaan varastointiin, lääkekeskuksiin, sairaala-apteekkeihin tai apteekkeihin, niitä kuljetetaan jälleen kerran, niitä säilytetään toimipisteessä, jossa rokotetaan, tai sitten esimerkiksi apteekista, jos rokotettava itse hakee jonkin rokotteen, niin rokotettava säilyttää sitä mahdollisesti välissä ja kuljettaa sen itse sinne, missä rokotetaan. Ja rokotteiden tehon ja laadun säilymisen kannalta on tärkeää, että niitä siis säilytetään ja käsitellään oikein valmistamisesta aina siihen käyttöhetkeen asti. Nämä väärät säilytys- ja kuljetusolosuhteet saattaa aiheuttaa sen, että rokotteen teho häviää joko kokonaan tai osittain. Ja tämmöinen jokainen säilytysvirhe jättää jälkensä siihen rokotteeseen. Ja se säilytysvirheen aiheuttama vaikutus siinä rokotteessa niin ei korjaannu, vaikka ne olosuhteet korjaantuisivat. Jokainen rokotteita käsittelevä on siis vastuussa siitä kylmäketjun säilymisestä. Huolehditaan siitä rokotteen säilyvyydestä aina sen antohetkeen asti, eli oli kesähelle tai ei, niin käsitellään niitä rokotteita oikein. Rokotteet kannattaa ottaa huoneen lämpöön vain kerran juuri ennen rokottamista. Ja rokote kannattaa valmistaa käyttövalmiiksi vasta juuri ennen rokottamista. Ja jos nyt jostain syystä sitten on ottanut rokotteen huoneen lämpöön juuri ennen mahdollisesti juuri ennen rokottamista tai vähän aikaisemmin siinä, ja ilmeneekin joku sellainen syy, että juuri nyt sillä hetkellä sitä rokotetta ei voida antaa, niin se rokote pitäisi heti laittaa takaisin jääkaappiin, eikä niin, että se rokote on esimerkiksi siinä vastaanottohuoneen pöydällä sen aikaa, kun kaikki muut asiat käsitellään, ja sitten vasta kiikutettaisiin se sinne jääkaappiin, koska silloin se rokote altistuu sille huoneen lämmölle paljon pidemmän aikaa kuin jos se vietäisiin heti takaisin sinne jääkaappiin. Jos rokotettava on tuonut rokotteen itse sinne vastaanotolle mukanaan, niin aina pitäisi tarkistaa se, että miten sitä rokotetta on säilytetty siinä välissä, kun se on ensiksi haettu vaikkapa apteekista. Niin onko rokotettava säilyttänyt sitä jääkaapissa tai onko se rokotettavan vanhempi huoltaja säilyttänyt sitä rokotetta jääkaapissa oikealla tavalla vielä siellä jääkaapissa? Onko rokote mahdollisesti altistunut valolle tai lämmölle siellä rokotettavan kotona tai sitten sen kuljettamisen aikana? Tällainen väärä säilytys johtaa väärään käsitykseen ja rokotettava luulee tai sitten terveyden ammattilaiset luulevat, että jokin tietty suoja on kunnossa, vaikka se suoja ei olekaan kunnossa. No sitten ihan tämmöisiä muutamia nyrkkisääntöjä rokotteiden säilyvyydestä. Rokotevalmistaja on määrittänyt tämmöisen käyttöajan ja säilytysolosuhteet, ja nämä löytyvät sieltä käyttöohjeesta tai valmisteyhteenvedosta. Ja nämä rokotteet säilyttää tehonsa pakkauksessa merkittyyn viimeiseen käyttöpäivämäärään asti, vain jos niitä on lämmitetty, vain jos niitä on säilytetty oikein. Ja jälleen kerran merkittynä tuossa tuo +2–+8 astetta, ja tämä on se oikea säilytyslämpötila. Ja sitten muistutan, että siellä rokotepakkauksessa on tämmöinen viimeinen käyttöpäivämäärä, ja jos siellä lukee tämmöinen merkintä, että 10–2016, niin se tarkoittaa sitä, että rokote on käyttökelpoinen vielä lokakuun viimeisenä päivänä. Eri rokotteiden lämmönkestävyys ja käyttöaika vaihtelee suuresti, ja todellakin nämä sitten tietynlaiset ohjeet löytyvät sieltä käyttöohjeesta tai valmisteyhteenvedosta. Rokotteet ovat siis lämpö- ja valoherkkiä, ja
tämmöinen yksi nyrkkisääntö on tietysti, että korkea lämpötila heikentää kaikkien rokotteiden tehoa. Mutta lämpöherkimpiä ovat eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia sisältävät rokotteet, kuten vaikkapa rotavirusrokote, MPR-rokote, BCG eli tuberkuloosirokote, vesirokko ja keltakuumerokote sekä nenään annettava influenssarokote ja suun kautta annettava lavantautirokote. Ja rokotteet, jotka ei sisällä eläviä taudinaiheuttajia, niin ne saattaa kestää sitä lämpöä hieman paremmin kuin nämä äsken mainitut rokotteet. Sitten pitää muistaa, että se ei ole pelkästään vain se altistuminen sille lämmölle, vaan altistuminen myös valolle tai fluorisoivalle valolle voi heikentää sitä rokotteen tehoa. Ja eniten jälleen heikkenee eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia sisältävät rokotteet. Ja jokainen altistumiskerta vaikuttaa siihen rokotteen tehoon, ja pitää muistaa, että se vaikutus on pysyvä. Sitten hyvin tärkeä nyrkkisääntö on se tässä rokotteiden säilymisasiassa, että rokotteet eivät kestä jäätymistä. Jäätyminen tuhoaa rokotteen. No, tämä koskee ihan kaikkia rokotteita, myös niitä suun kautta annettavia, tablettikapselimallisena annettavia rokotteita, kuin nenäsumutteena annettavia rokotteita. Ja nämä liuosmuodossa olevat rokotteet menettää tehonsa joko osittain tai kokonaan. Esimerkiksi se vaikuttava aine ei enää olisi kiinni siinä tehosteaineessa. Se on yksi tapa, millä tavalla se teho heikkenee. Ja pitää vaan muistaa, että tämä nyrkkisääntö, että jäätyminen tuhoaa sen rokotteen. Vaikka rokotteen se kylmäkuivattu osa kestäisi jonkin verran kylmyyttä, niin se liuos, johon se sekoitetaan, niin jäätyy. Ja nämä liuokset ei välttämättä enää niin kuin sen jäätymisen ja sulamisen jälkeen käyttäydy samalla tavalla. Tai sitten jos se rokote on ruiskussa niin, ja se pääsee jäätymään, se neste jäätyessään laajenee, niin siihen ruiskuun voi tulla semmoisia mikrohalkeamia, mitä ei näe, ja sen jälkeen rokote ei enää ole steriili. Ja jälleen tässä on se nyrkkisääntö, että vaikutus on pysyvä, jos rokote on päässyt jäätymään. Se on menettänyt sen tehonsa. Älä koskaan käytä sitä rokotetta, jonka epäilet jäätyneen. Sitten mennään tästä itse säilyvyysasiasta, niin rokotteiden tilaamiseen ja vastaanottamiseen kesällä. Kesään kannattaa varautua ja se kesä kannattaa suunnitella ajoissa ja se toiminta, kesäaikainen toiminta pitää suunnitella ajoissa. Nämä vastuuhenkilöt ja heidän sijaisensa niin tulee aina olla nimettynä. Et myös kesäaikana asioiden on rullattava, etenkin jos toimipisteessä annetaan rokotteita. Ja jos siellä taas ei rokoteta, niin se pitäisi huomioida jo keväällä, kun toimintoja suunnitellaan. Ja kesäsijaiset tulee perehdyttää. Et ei pelkästään se, että nimetään jotkut henkilöt tekemään jotakin asioita, vaan sijaiset tulee myös perehdyttää. Siinä kannattaa hyödyntää toki vaikkapa sitä rokottaminen sivuston ohjeita. Meillä on todella paljon ohjeita rokotteiden säilytykseen, käsittelyyn, niiden kuljettamiseen, vastaanottamiseen ja näin poispäin. Niin siellä rokottaminen sivustolla mennään myöhemmin vielä katsomaan sitä. Mutta ihan muistaa sen, että siellä on siellä rokottaminen sivustolla tämä käytännön ohjeetosio, jossa on se rokotteiden käsittely jälleen siellä mustassa yläpalkissa. Ja sieltä löytyy rokotteiden vastaanotto ja säilytys, kun on klikannut sitä rokotteiden käsittelykohdan ja osion auki. No, äsken puhumme siitä, että pitää olla aina vastuuhenkilöt nimettynä. Eli tähän rokotteiden tilaamiseen ja vastaanottamiseen on oltava nimettynä näihin tehtäviin perehdytetty vastuuhenkilö ja hänelle on oltava sijainen. Jos toimipisteessä rokotetaan kesällä, kannattaa tehdä se tilaus mahdollisimman tarkasti niin kuin semmoisen odotetun tarpeen mukaisesti, jotta siellä ei turhaa sitten kesäkuumalla ole käyttöön nähden liiallista määrää rokotteita. Älä tilaa niitä rokotteita, jos toimipisteessä ei rokoteta kesällä, eikä kannata tilata rokotteita etukäteen syksyä varten. Ja on
huolehdittava siitä paikallisesta tiedonkulusta ja ne sijaiset pitää perehdyttää. Ja aina on huolehdittava siitä, että paikalla on rokotelähetyksen vastaanottaja. Ja sitten ihan tästä rokotuslähetyksen vastaanottamisesta. Tämä on sama juttu, oli nyt kesä tai talvi, mutta että kerrataan vielä nämä perusohjeet siitä. Eli sen vastuuhenkilön tai vastuuhenkilön sijaisen tulee olla paikalla ottamassa rokotteita vastaan. Ja kun se rokotelähetys tulee, niin sieltä pitää tarkistaa lämpö- ja jäätymisindikaattorit, jotka on siellä pakkauksessa mukana. Pitää tarkistaa, että ne rokotteet ei koske kylmävaraajiin. Pitää tarkistaa, että rokotteet on kylmiä tai viileitä ja että ne eivät ole jäässä. Sitten pitää tarkistaa, että pakkaukset ovat ehjiä ja pitää tarkistaa, että lähetyslista ja sisältö täsmäävät. Sitten rokotteet tulee siirtää välittömästi sinne rokotejääkaappiin ja pitää toimia, jos havaitsee jonkun poikkeaman. No mikäli kävisi nyt sitten niin, että joskus voi olla vähän vaikea tietää ihan tarkkaan, että milloin se nyt tulee se lähetys ja paikallinen tiedonkulku ei aina sitten välttämättä ole niin hyvää tai joku kämmi tulee niin, että mikäli käy niin, että kumpikaan niin kuin, ei vastuuhenkilö eikä hänen sijaisensa ole paikalla, niin silloin on niin, että jokainen on vastuussa siitä rokotelähetyksen vastaanottamisesta. Se vaan täytyy ottaa vastaan. Ja sitten siirretään ne rokotteet heti kylmään ja otetaan yhteyttä vastuuhenkilöön tai jätetään sille vastuuhenkilölle viestiä, jotta niin kun on selkeää, että tiedetään, että siellä on rokotteita, ne on saapunut ja ne on siirretty sitten sinne kylmään. Ja kun nämä tämmöiset ohjeet, mitä näkyy nyt tässä diassa, että mitä pitää tehdä silloin, kun rokotelähetys tulee ja mitä niille rokotteille tehdään, minne laitetaan, niin kun tämmöiset asiat on listattu, niin sekin jo auttaa sitä henkilöä, joka sitten on nyt tässä tapauksessa se jokainen, joka on ottanut vastaan ne rokotteet. Tärkeää on, että siis joku kuitenkin siirtää rokotteet sinne kylmään. No sitten vähän tästä ennakoinnista, eli kannattaa suunnitella jo keväällä tai kesällä myös sitä syksyn ajan toimintaa. Eli kun palaat loman jälkeen töihin, niin tarkista se jääkaappi. Ja jos toimipisteessä ei ole rokotettu kesän aikana, mutta jääkaapissa on ollut joitakin rokotteita kesän yli, niin tarkistetaan ne rokotteet. Ja ensimmäiset rokotukset syksyllä tulee ajoittaa niin, että ehdit tarkistaa rokotejääkaapin kunnon ja tilata niitä rokotteita sitten sitä syksyn käyttöä varten. Jos jääkaappi ei ole ollut käytössä, tai se ei ole oikeassa lämpötilassa kesän jälkeen, niin sitten sen jääkaapin täytyy ehtiä viilentyä ennen kuin sinne laitetaan lisää rokotteita tai uusia rokotteita, tilattuja rokotteita. Ja jääkaapin olisi oltava oikeassa lämpötilassa vähintään 2 vuorokauden ajan ennen kuin sinne ylipäätänsä laitetaan rokotteita. Eli lämpötilan seurantaa pitää tehdä riittävän pitkään ja sen lämpötilan pitää olla siinä oikeassa lämpötilassa ennen kuin sinne laitetaan rokotteita. No sitten ihan tästä rokotejääkaapista ja kesästä. Jälleen pitää olla nimettynä vastuuhenkilö tai vastuuhenkilöt ja sijaiset tämän rokotejääkaapin niin kuin osalta myös kesäajan toimintoja varten. Ja se rokotejääkaapin ylläpitäminen pitää olla hanskassa myös kesäajan sijaisilla, eli tässä se paikallinen perehdytys on hirmuisen tärkeää. Ja rokotejääkaapin toki tietysti täytyisi olla semmoinen ihan oikea lääkejääkaappi, mutta nekin voi vähän erota pikkasen ne, miten juuri sitä jääkaappia niin kuin ylläpidetään tai miten sitä säädetään ja muuta. Niin se paikallinen perehdytys on niin tässä tapauksessa kaikkein tärkein asia. Jälleen voi hyödyntää tämmöisessä perusasioiden niin kuin perehdyttämisessä niin rokottaminen sivuston ohjeita ja siellä meillä tosiaan on se käytännön ohjeet osiossa rokotteiden käsittely. Ja sen alla monta oli sivua, joista yksi sitten on tämä jääkaapin lämpötilan seuranta ja säätäminen. No pikkasen tämmöistä perustietoa rokotejääkaapin lämpötilaseurannasta ja tämä nyt on oltava kunnossa siis ympäri vuoden, ei pelkästään kesäaikana. Rokotejääkaapin lämpötilaseurannassa tarvitaan minimi-maksimi lämpömittaria ja se tulee olla.
Se pitäisi olla tämmöinen digitaalinen, sen ankurit asetetaan sinne rokotehyllylle ja sen lämpötila pitäisi pystyä tarkistamaan avaamatta sitä ovea. Eli sen tyyppinen minimimaksimilämpömittari täytyy olla rokotejääkaapin lämpötilaseurantaa varten. Sen lisäksi on erittäin järkevä hankkia tämmöinen jäätymisindikaattori, vaikkapa nyt sitten WHO:n suosittama freeze watch tai freeze tag, ja se tarkistetaan aina, kun minimilämpötila on ollut alle 0 astetta. Ja muistutan, että tämä rokotteen arvo on moninkertainen verrattuna näiden mittareiden hintaan. Ja joka työpäivän alussa pitää tarkistaa ja kirjata sen lämpömittarin lukemat ylös. Ja kaikkein tärkeintä on, että myös vielä pitää toimia, jos havaitaan lämpötilapoikkeama tai muu ongelma siinä rokotejääkaapissa. No ihan vielä vähän tästä kesähelteestä ja rokotejääkaapista, niin pitää muistaa sijoittaa ne rokotteet jääkaappiin oikealla tavalla. Ja se pitää huolehtia siitä, että se ovi sulkeutuu aina kunnolla. Sitten erittäin tärkeä ohje on se, että varmistetaan, että se jääkaapin virtaa ei voisi edes vahingossa katkaista. No miten tätä voi sitten tehdä, niin sen lisäksi, että koko oma henkilökunta on perehdytetty, että kaikki tietää, että hei, tässä on rokotejääkaappi ja tämän pitää aina olla päällä, niin huolehditaan myös siitä, että muut näissä tiloissa käyvät ja asioivat, vaikkapa huoltomiehet, laitoshuoltajat, kiinteistöhuoltajat, tietää, että virran on pysyttävä päällä. Tähän voi pyrkiä sillä, että laitetaan tiedote jääkaapin oveen, mutta toki on ymmärrettävää, että jos se jääkaappi ei sinua kauheasti hetkauta hirvittävästi, niin ethän sä sitten huomaa välttämättä sitä, mitä siinä jääkaapin ovessa lukee. Jolloin se muu tiedottaminen on yhtä tärkeää. Ja huomioitava myös, että kesällä niin kuin täällä laitoshuollossa ja muualla, niin sielläkin on sijaisia. Eli kaikkien vaan pitäisi tietää, että hei, tässä on rokotejääkaappi ja tämän virta ei saa mennä pois päältä, jos siellä on rokotteita kesän aikana. Ja tässä on yksi malli siitä, että minkälainen voisi olla semmoinen iso plakaatti siinä rokotejääkaapin ovessa, että miten voisi niin kuin herättää huomiota siitä, että asiat pysyisi kunnossa. Ja sitten vielä vähän tästä lämpötilaseurannasta silloin kesäaikana. Ja jälleen tietysti siis ihan oikeasti tämä on ympärivuotista toimintaa, mutta korostuu erityisesti kesäaikana, että kun siellä on sijaisia ja muita, niin on erittäin tärkeää huolehtia siitä, että toimenpiteessä on myös selkeät toimintaohjeet, että mitä tehdään silloin, jos tapahtuu joku lämpötilapoikkeama. Ja sitä rokotejääkaapin lämpötilaa tulee seurata, jos siellä jääkaapissa on niitä rokotteita. Jos se toimipiste on kiinni kesällä, niin siellä ei tulisi säilyttää rokotteita, koska silloin se lämpötilan seuranta ei onnistu, ja ne rokotteet menee pilalle, jos jotain sattuu, eikä kukaan huomaa sitä. Ja tässä on tyypillisiä esimerkkejä kesäajan ongelmista luettuna. Että näitä itse asiassa tapahtuu kyllä ympäri vuodenkin osa näistä ongelmista, mutta ehkä nyt jos ajatellaan kesäaikaa, niin nimenomaan, että jos se toimipiste on kiinni ja jääkaapissa on niitä rokotteita ja sitä lämpötilan seurantaa ei pystytä tekemään silloin asianmukaisesti, niin jos ei ole sitä päivittäistä seurantaa, ei voi, tai työpäivittäistä seurantaa, niin ei voi päätellä, kauanko mahdollinen lämpötilapoikkeama on kestänyt, jos sinne semmoinen tulee. Ja jos ei ole tietoa riittävästi, niin rokotteet joudutaan hävittämään varmuuden vuoksi, jos jotain poikkeamaa on ilmennyt. Ja havaitaan se sitten vaikkapa sitten syksyllä. No sitten tämmöinen toinen esimerkki ongelmasta, joita tosiaan näitä nyt sattuu ympäri vuodenkin, mutta et, huolellisestakin toiminnan suunnittelusta huolimatta, niin joskus voi käydä niin, että se rokotteiden vastaanottaminen epäonnistuu. Ja tavanomaisin ehkä on juuri se, että vastaanottaja ei ole paikalla, ja kesällä se voi tarkoittaa siis sitä, että ne rokotteet sit seisoo auringonpaisteessa pöydän nurkalla. Ja sitten on tietysti tämä, että rokotejääkaappi ei pysy oikeassa lämpötilassa ja ilmenee se lämpötilapoikkeama. Kesähelteellä, kun on kuumat huoneet ja jääkaapillakin aikamoinen homma pitää itsensä viileänä niin sanotusti, niin näin voi käydä. Ja tässä ehkä nyt kaikkein tärkeintä on myös se, että miten niitä rokotteita siellä on
jos on vaikka rokotustoimintaa läpi sen kesän ja sitten siellä on rokotteita siellä jääkaapissa, niin siinä siis se, miten ne rokotteet ja kuinka paljon niitä siellä on, niin on semmoinen tärkeä asia. Ja siitäkin on ohjeita meidän verkkosivuillamme, että miten ne rokotteet tulee laittaa sinne jääkaappiin, jotta sitten ei ainakaan sellaisesta vääränlaisesta niin kuin rokotteiden sijoittelusta tulisi lisää ongelmia. No sitten muunlaisia esimerkkejä kesäajan ongelmista, niin silloin sellaisessa tilanteessa, että rokotettava itse hakee rokotteen apteekista ja vie sen sitten pistettäväksi tai annettavaksi jossain muualla, niin käykin niin, että apteekissa käynnin jälkeen niin se rokote lojuu siellä rokotettavan autossa kuumalla kesähelteellä. Tai sitten, että se rokote unohtuu sinne rokotettavan kassiin, eikä sitä ole siis säilytetty jääkaapissa. Nämä on ehkä semmoisia tyypillisiä esimerkkejä, joita voi käydä. Tämän apteekin henkilökunnan tulee totta kai antaa nämä ohjeet rokotteen säilyttämisestä sille asiakkaalle, joka sitten itse kuljettaa sen rokotteen vastaanotolla annettavaksi. Mutta inhimillistähän tämäkin on. Aina voi jotain käydä, unohtuu ja näin poispäin, ohjeet unohtuu. Niin ei, et voi tietää, että onko sitä rokotetta säilytetty ja kuljetettu oikein, jos et kysy. Eli kannattaa ottaa tavaksi, että kysyy aina sen, että miten sitä rokotetta on sitten säilytetty siihen asti, kun se tuodaan sinne vastaanotolle annettavaksi. Ja sitten pitää muistaa tämmöinen asia, että vaikka ne, jos puhutaan, palataan takaisin nyt rokotusohjelmarokotteisiin, niin vaikka ne rokotusohjelmarokotteet on rokotettavalle maksuttomia, niin ne eivät suinkaan ole ilmaisia. Että rokotusohjelman rokotteet hankitaan valtion budjetista budjettivaroilla. Ja säilytysvirheet lisää näitä kustannuksia. Älä koskaan hävitä niitä väärin säilytettyjä, mahdollisesti tämmöisen lämpötilapoikkeaman tai joku muun säilytysvirheen kokeneita rokotteita, niin älä koskaan hävitä niitä kansallisen rokotusohjelman rokotteita ennen kuin olet soittanut THL:n rokotelähettämöön. Ensisijaisesti siis tulee soittaa THL:n rokotelähettämöön, jos havaitsee jonkun lämpötilapoikkeaman. Sitten toissijaisesti voi toki olla yhteydessä lääkekeskuksen tai sairaala-apteekkiin sieltä, mistä ne rokotteet on tilattu. Mutta sen takia tänne rokotelähettämöön, että sitten saa heti ne hyvät ohjeet. Nyt mennään sitten siihen, että minkälaista, kun me puhuttiin, että kustannuksia voi tulla siitä, että jos tulee joku lämpötilapoikkeama ja virheellinen säilytystapahtuma, niin tässä on muutama esimerkki tyypillisestä rokotejääkaapin sisältämien rokotteiden arvosta. Ja koulu. Koulussa voisi olla vaikka tällaisia rokotteita. Ja jos jääkaappi vaikkapa ei toimi oikein tai tulee lämpötilapoikkeama, niin menetys on aika melkoinen, jos kaikki nämä rokotteet jouduttaisiin sieltä hävittämään. Ja samoin tässä on esimerkki, mitä voisi vaikka neuvolan rokotejääkaapissa olla säilytyksessä. Puhumme kohtuullisen isoista summista siis. Ja tämän takia aina jo silloin, kun suunnitellaan sitä kesäaikaa, niin pidetään mielessä jo se keväällä, että kun tehdään niitä tilauksia, että siellä ei kesän ajalla sitten, ei kesän ajalla jääkaapit olisi pullollaan rokotteita. Ja sitten, miten toimitaan niissä säilytysvirhetilanteissa? Ja tietenkään ei saa käyttää rokotteita, jos on tapahtunut jonkunlainen säilytysvirhe. Laitetaan ne rokotteet käyttökieltoon eli karanteeniin heti. Merkitään ne karanteenissa olevat rokotteet selkeästi esimerkiksi tarralapuilla. Ja säilytetään ne sitten jääkaapissa ehdottomasti erillään niistä käyttökelpoisista rokotteista, niin että se toinenkin vaikka toimipisteen työntekijä tietää, että hei, näitä rokotteita ei tule nyt käyttää. Sitten pitää pyrkiä selvittämään se, että kuinka kauan ja missä lämpötilassa rokotteita on säilytetty väärin. Jos on kyse kansallisen rokotusohjelman rokotteista, ota mahdollisimman pian yhteys sinne THL:n rokotelähettämöön. Kaikkien muiden rokotteiden kyseessä ollessa niin otetaan yhteys rokotteiden lähettäjään tai myyntiluvan haltijan tai maahantuojaan. Ja sitten toimitaan saatujen ohjeiden mukaan. No sitten THL:n rokotelähettämö, niin soita sinne THL:n rokotelähettämään vain, jos on kyse siis kansallisen rokotusohjelman rokotteesta ja lämpötilapoikkeamasta. Ja tässä näkyy meidän rokotelähettämän puhelinnumero. Ja sitten pitää tosiaan selvittää, että kuinka kauan ja missä lämpötilassa ja mitä rokotteita on säilytetty väärin. Että näitä asioita teiltä sitten heti siellä kysytään. Ja THL:n
tämä antaa sitten toimintaohjeet. Tämä rokotteen oikea säilytys ja säilyvyys on kaikkien vastuulla ja jokainen, joka käsittelee rokotteita, niin tulee tietää nämä perusasiat, että miten rokotteita käsitellään ja miten niitä säilytetään. Jos kuljettaisi rokotteita muualle annettavaksi, niin pitää huolehtia siitä, että sitten on kuljetuksen soveltuvat välineet käytössä. Ja sitten pitää huolehtia siitä, että rokotteet palaa asianmukaiseen säilytykseen mahdollisimman pian, jos kaikkia rokotteita ei ole käytetty, mitä on lähdetty kuljettamaan jonnekin muualle. No niin, sitten vielä kerrataan kertaalleen, eli meillä rokotteiden oikean käsittelyn ohjeet löytyy sieltä rokottaminen verkkosivuilla ja käytännön ohjeista ja sieltä kohdasta rokotteiden käsittely. Ja siellä kerrotaan, paljon on perustietoja ja ohjeita itse rokotteiden säilyvyydestä, sit säilytyksestä, kuljetuksen ja varastoinnin aikana, itse rokotejääkaapista, rokotejääkaapin säätämisestä ja siihen liittyvistä asioista, rokotteiden vastaanottamisesta ja sitten myös vielä ihan rokotteiden hävittämisestä tai käytettyjen rokotteiden hävittämisestä. Näin. Sitten ihan vaan kertailun vuoksi vielä. Mä en ole yhtään tiedä, mitä kello on, mutta meillä on hyvästi aikaa. Meillä on siis rokottaminen sivusto. Mä näytän nyt ihan tämän diakuvasarjan avulla. Eli meillä on rokottaminen sivusto. Ja kun meillä on siellä joitakin osioita vielä sivuja työn alta, mutta nämä ohjeet, mistä äsken puhuttiin, löytyvät tuolta yläpalkista käytännön ohjeet kohdasta. Ja sieltä tosiaan niin pääsee eteenpäin niihin rokotteen säilyvyysasioihin ja rokotteiden säilyttämiseen ja näihin juttuihin. Sitten mä muistutan teille vielä, että meillä on tämä ajankohtaista palsta, jota kannattaa aina välillä katsoa, että mitä artikkeleita sinne on tullut. Sitten tämä etusivua kannattaa rullailla niin opetella löytämään sieltä kätevästi eri asioita. Ja nyt mä niin sanotusti tässä vähän niin kuin rullailin tähän sitä sivua vähän alaspäin. Meillä on niitä käteviä tämmöisiä oikoreittejä eri asioihin. Nämä löytyy vaikkapa näiden kuvien kohdilta. Ja sitten meillä on täällä ajankohtaista virrassa tämmöinen pieni tämmöinen 4 pallukkaa ja 1 nuoli, niin sieltä näkee siis, meillä on yleensä aina siellä 4 ajankohtaisuutisointia siinä ajankohtaisosiossa. Kannattaa niitä seurata ja katsoa. Ja sen lisäksi meillä tosiaan on siellä se meidän koulutuskalenteri, minkä kautta esimerkiksi olette päässeet katsomaan tätäkin verkkokoulutustapahtumaa. Ja tätä koulutuskalenteria kannattaa seurata, sillä nyt tämän kevään osalta meidän koulutukset on jo niin kuin tässä. Ja seuraavaksi meillä sitten tulee verkkokoulutustapahtumia syksyllä, varmaankin siellä elokuun loppupuolella, ja sitten taas ajankohtaisia aiheita esitellään. Ja koulutuskalenteria päivitetään sitten sitä matkaa, kun saadaan sovittua sinne niitä päiviä ja aiheita selvitetty. Ja koulutuskalenteri voi vähän elää, että kannattaa muistaa, että joskus joku asia voi nousta hyvin kiireelliseksi ja tärkeäksi, ja se nostetaan niin kuin aiheeksi täällä koulutuskalenterissa, että joskus voi jotkut aiheet vaikka vaihtaa päikkäin paikkaansa. Noin 4 kertaa todennäköisesti meillä on myös syksyllä 4 tai 5 kertaa tämmöinen verkkokoulutustapahtuma. Ja toivomme tietysti, että näistä verkkokoulutustapahtumista niin välitetään viestiä sitten eteenpäin siellä kentällä, että mahdollisimman moni pääsisi näistä osalliseksi. Sitten mä muistutan vielä, että meillä tämä koulutustapahtumat, niin nämä verkkokoulutukset aina tallennetaan. Ja sitten jälkeenpäin on löydettävissä nämä sekä videot että slideshare-materiaalit sitten meidän täältä rokottaminen sivustolta. Näytämme kertaalleen, mennään sinne meidän rokottaminen verkkosivulle. Onko meidän lähettäjällä myös tämä verkkosivu, ja sillä on. Pikkasen rullaan alaspäin ja muistutan tosiaan, että missä meidän koulutuskalenterimme on. Ja oikeasta reunasta löytyy kokonainen osio. Ja montaa reittiäkin pitkin pääsee sitten niihin itse tallenteisiin, mutta esimerkiksi tästä koulutuskalenterissa painamalla pidetyt verkkokoulutukset-linkkiä pääsee sitten alisivulle, johonka on kerätty tämän kevään verkkokoulutustapahtumien tallenteet. Näin. Kiitos ja hei hei!